Se on päivää tältä pilikinnän tuoksinnasta ja katsotaanpas tässä näitä settejä vielä, mitä siellä on VK-storeissa tällä hetkellä tarjolla. Ja siellähän on kolmella eri pavalla sitä pottukorasettiä, 40 sentin pavalla, mustavapaa ja suuvapaa. Ja kaikissa näissä seteissähän tuli sitten niin sairarasia mukana, 5 sentin tai 8 sentin Mikado sairaalla. 5-senttinen sairaanhan voitti tosiaan vuoden ahvenjiki-palakinnon ja se on tosi hyvin toiminut kyllä pilikillä huonollakin syönillä. Eli sitä löytyy 40-senttisenä. Sitten se kuhavapaa, kuhasetissä on 45-senttinen ja ahvenvapaassa on 40-senttinen. Ja nämä on tosi jämäköitä vapoja ja tasapainotti uittelua näillä samoilla vapoilla jos haluaa. Ja sitten on vielä sillä punaisella tutulla vavalla. Se on ollut tällä hetkellä tämä niin sillä haspelikelalla, eli avokelalla, sillä pikkusella, kun ei ollut varastossa noita pyöreitä keloja, mutta tämäkin setti tullut sitten pyöreällä kelalla, joka oli sillä punaisella vavalla. Ja sitten tässä vielä loppukevään aikana niin tullut näitä settejä lisseen. Lisseen, kunhan niitä on tuossa varastoon hommattua ja näin poispäin. Ja sittenhän sillä veikkaustoreissa oli niin nyt Hummingbird kaikun luottamista, niin semmoinen special tarjous, rajoitettu erää. Kannattaa siltä tutkia ja ei tässä mitään. Minä jatkan tässä pilikkihommia ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.